Ja oikein lämpimästi tervetuloa kesäpodcastien pariin ja täällä taas tuttuun tapaan Kvarnin Tuomas Maksimaisen kanssa ihmettelemässä, mitä markkinassa tapahtuu. Siirrekin tästä Pasilaan, eli mitä markkinassa tapahtuu? Markkinassa tapahtuu todella paljon että sanotaan, että niin paljon tapahtunut tällä viikolla, että ei tiedä oikein mistä aloittaisi, koska kaikki on nyt levällä niin kuin Jokisen eväät, niin on ehkä vähän vaikea katsoa, että mistä aloittaisi, mutta niin aloitetaan vaikka siitä, että milloin viimeksi ennen lomia niin pidettiin podcastia, niin odoteltiin semmoista pientä nousukautta tähän syksylle. Odotellaan yhä. Ja niin kuin nyt normaalisti, niin kryptoissa yleensä siis sanotaan, että se, no niin kuin nähtiin, niin huhtikuu, toukokuu, niin ei se nyt mitenkään erityisen hyvä ollut ja niin kuin jo pientä laskettelua. Ja no sitten siinä heinäkuun alussa kuitenkin nähtiin semmoista pientä piristymistä ja ehkä jopa pientä toiveikkuutta, että se kääntyy niin kuin positiiviseen suuntaan, kun siirrytään elokuulle ja ihmiset palaa töihin ja uutta virtaa täynnä. Niin uutta virtaa kyllä saatiin, mutta mä en tiedä, että oliko se lähde niin hirvittävän hyvää. Trump on päässyt toisesta korvastaan ja ehtinyt julistaa, että Bitcoin pelastaa koko Amerikan. Kyllä, ja Biden sitten siirtyy pikkuhiljaa sitten eläkkeelle varmaan tässä. Ja mitä tässä nyt sitten, se oikeastaan se kuuma peruna, mistä tässä nyt ollaan kierretty tässä ympärillä, tämä pieni alku, niin Japanin keskuspankki teki ihan, sanotaan, että pieniä siivuja ja nostoja siinä omaan ohjauskorkoonsa, joka sitten triggeröi aika merkittävänkin markkinaliikkeen tonne. Tuntuu, että on kestänyt jo viikkoja siitäkin, mutta eikö se nyt ollut tämän viikon maanantaina, kun se tapahtui? Tai tämän viikon perjantaina oli vähän, jenkit ilmoitti ei niin hyviä talouslukuja, ei nekään nyt mitään poskettoman huonoja ollut, mutta kyllä, sehän riitti siihen, että markkina pikkusen korjasi alaspäin ja sitten rupesi tapahtumaan. Kyllä, ja mäkin siinä viikonloppuna itse kattelin, niin rupesi, kun tulee eri sovelluksista tulee hälytyksiä, niin rupesin katsoa, että mitä täällä oikein tapahtuu. Niin itsekin siinä sunnuntaina tein päätöksen, että siirrytään suurimmaksi osaksi käteeseen ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. No sitä maanantai silmällä pitää, niin se oli ihan fiksu liike. Pääsi noin suunnilleen kuivin jaloin, pääsi siitä ja nyt tälläkin hetkellä edelleen, niin toki jotain lisäyksiä on tehnyt, tai jotain uusia avauksia, mutta on toi aika sekaisin toi markkinatilanne tällä hetkellä. Niin kuin tässä nyt sunkin kanssa tätä käppyreitä tässä katteltiin sekä osakepuolelta että sitten kryptopuolelta, niin jännä nähdä, että minkälaisen sotkun tämä tuolla kulisseissa nyt sitten sai aikaiseksi tämä ohjauskoron nosto. Kyllä. Eikös tässä jo Fed kiirehtinyt ilmoittaa, oliko ne mitä 50 miljardilla, kun ne sanoi tekevänsä tukiostoja seuraavan 3 kuukauden aikana, vai oliko kyseessä pelkkä huuhu? Niin itse asiassa multa on mennyt ohi, koska mulla on ollut niin vauhdikasta nyt tämän markkinaliikkeen jälkeen, niin mä en ole ehtinyt tuota pongaamaan, mutta viime yönä tuli mielestäni muutamastakin, en ole kyllä niin kuin Fedin sivulta saakka käynyt katsomassa, mutta useampikin kanava, mitä tulee seurattua, niin Kyllä. tuulettelivat sitä, että se on hyvä uutinen kryptosijoittajalle, kun lisää rahaa painetaan. Sieltähän se perinteisesti elvytysraha on tullut. Sieltä se perinteisesti on tullut ja tässä nyt on koko vuosi odoteltu sitä, että milloin ne ensimmäiset koronlaskut siellä sitten tulisi. Ja sitä on joka kerta ne odotukset on aina siirtyneet eteenpäin ja jännä nähdä, että mitä nyt tapahtuu. Kyllä siellä on tietyllä tavalla nyt kun katsoo, siis muistaakseni nyt katsoin viimeksi ne heinäkuun luvut ostopäällikköindekseistä ja työllisyydestä, niin eihän ne nyt niinku mitenkään hyviä ollut. Ne oli aina niinku ennakoitua huonompia ne luvut ja varmasti nyt tuolla kun presidenttikisa kiihtyy, niin varmasti sieltä osa paineesta myöskin tulee sitten sinne keskuspankin suuntaan Yhdysvalloissa, että nyt tarvitsisi tehdä jotakin. Tämä homma ei skulaa tällä tavalla. Ei sitä oikein presidentinvaalien alla parane päästään kauheasti luistaan. Ei, että siinä on siinä on sitten kuitenkin presidentti pystyy päättämään siitä keskuspankin johtajasta ja taisi olla enemmän otsikoita kuin sitten todellisuutta. Sen nyt sitten näkee, että kuka siellä sekä sitten Fedin johdossa jatkaa ja kuka sitten jatkaa sekin johdossa, mutta ainakin tämmöisiä raflaavia otsikoita nähdään, että molemmat ehdokkaat olisi vaihtamassa johdon, että jos haluaa päänsä pitää, niin nimenomaan tallella eikä niin kuin olla jääräpäinen, niin kannattaa ehkä ainakin sitä painetta silleen silkkihansikkain käsitellä siellä kummankin instanssin johdossa. Kyllä, se voi olla aika tuulinen paikka. Se on ei pojat ollenkaan tolla lailla. Kyllä, just näin. Mutta niin, jos nyt tästä markkinatilanteesta jotain niin kuin sanotaan, että positiivista haluaa nähdä, niin ainakin sieltä nyt on puhallettu ylimääräisiä taas pihalle ja
itse kryptosektorin sisällähän, että tämä oli niin kuin ihan puhtaasti niin kuin ulkoinen shokki nyt niin kuin tähän omaisuusluokkaan, että sinällähän mitään niin kuin kryptoissa ei ole mennyt rikki. Ja tällä viikolla nähtiin ja kuultiin myöskin hyviä uutisia Ripplen osalta, että siellä on SEC on tehnyt niin kuin jonkinnäköisen päätöksen siitä, että se ei ole arvopaperi. Eikös, eli siis niin kuin toisin sanoen Ripple voitti ja Kyllä. oliko peräti Coinbasekin päässyt jotenkin samassa ovenavauksessa? Kyllä siinä varmasti menee, varmasti sitten myös jatkoisesta samasta ovesta rupeaa kulkemaan sitten toimijoita, että toi on niin kuin, toki se nyt XRPn arvossa, niin sehän nyt on jo aika pitkään, siinä on XRP-sijoittajat saanut odottaa jonnin verran sitä niin kuin positiivista uutista, mutta se on hyvä, että se saatiin nyt ja kyllä toi niin kuin, se on iso juttu koko niin kuin toimialalle, että niitä ei sitten käsiteltäisi, jos ei ole tosiaalisesti mitään syytä käsitellä sitä tiettyä tokenia arvopaperina, niin sit sitä ei käsiteltäisikään. Ja niin kuin ollaan sunkin kanssa aikaisemmin puhuttu sekä näissä podcasteissa ja sitten myöskin vapaa-ajalla, niin varmaan niin kuin jonkunnäköinen uusi jae koko niin kuin lainsäädäntöön ja sääntelyyn pitäisi näille tehdä, koska tässä yhdistyy, niin kuin innovaatio yhdistää sekä valuuttoja että arvopapereita, niin jonkun verran ehkä sitä voisi päivittää sitä sääntelyä. Kyllä, sääntelyhän tulee perinteisesti aina hiukan perässä. Kyllä, se on vanhentunut jo valmistuessaan. Niin. Kyllä. Ja toi on tietysti se, että kyllä, eiköhän se nyt SECkin ymmärrä se, että kaikki mitä on haastanut oikeuteen, niin on melkein lähtöä päälle on kaiken hävinnyt. Niin No, kyllä se varmaan into hiipuu siinä. Että... Kyllä varmasti, ja nythän myöskin painetta, enemmän nyt vielä niin kuin Trumpin puolelta, niin painetta tulee sinne, että sanotaan, että ehkä niin kuin sitten se kapitalistisempi jaos on niin kuin ymmärtänyt, että siinä on niin kuin tällä hetkellä vielä kryptomarkkina ei ole niin kuin merkittävän kokoinen sit vaikka osakkeisiin verrattuna. Mutta eikä ole vielä lähtenyt jenkeistä. Niin. Mutta siinä vaiheessa, kun sitä pääomaa rupeaa valumaan ja kuitenkin pohjalla puhutaan niin kuin innovaatiosta ja hajautetusta systeemistä, kun puhutaan, niin kyllähän se niin kuin koko toi rahan ja arvon siirtäminen, se on niin kuin murroksessa ja jossain vaiheessa täytyy ehkä hyväksyä, että maailma muuttuu, kaikki ei toimi enää käteisellä, vaikka sanotaan, että meillä Suomessa ollaan totuttu pyörimään verkkopankin ja digitaalisen rahan ympärillä tosi pitkälle, mutta se ei itse asiassa ole tuolla muualla maailmassa, niin se ei ole. Siellä on tosi vanhakantaisia systeemejä, mitkä ei niin kuin todellakaan, ne kuuluu jo sinne niin kuin edelliselle vuosisadalla. Amerikkalaiset kirjoittelee niitä sekkejä edelleen ja postittelee nimenomaan. Sehän on lupsakkaa, jos joku amerikkalainen lähettää sen sekkinsä tänne postin mukana. Niin... Nimenomaan. Kyllä. No niin, $37, mitä hän tekisi? Nimenomaan. Ei oikein sillä rahalla kannata lähteä minnekään, se on vaan juuri näin. Ilmoitustaululle muistoksi. Se on muistoksi, että mitähän sekin vaihtaminen nykyään pankissa edes maksaa. Ei taida selvitä muutamalla satasella. Ja osa ei käsittele enää lainkaan. Että. Niin, ja sellainen, että varaat ensin tapaamisen, että kuukauden päästä pääset sitä näyttämään, että juu, ei, mutta tämä Amerikkalainen ei se käy sitten. Just näin. Et kyllä siinä sen takia, niin kun, vaikka nyt nähtiin tämmöistä niin kuin aika graavia markkinaliikettä, niin sektorin sisällä mikään ei ole rikki ja niin kuin, tietyllä tavalla se arvolupaus siitä koko niin kuin monetaarisysteemin muutoksesta ja murroksesta on edelleen ihan vahvana siellä taustalla. Vivulla sijoittaminen aina välillä aiheuttaa tämmöisiä, että se margin sitten ottaa ja soittaa. Joo, että varmaan niin kuin, no tässä just ennen tätä podia, kun sun kanssa juteltiin, niin eihän se nyt se 0,25, niin eihän se nyt ole kuin ihan pieni naksu siihen ohjauskorkoon, mutta toki jos sitä vipua on tarpeeksi, niin sitten se rupeaa ehkä tuntumaan siellä kulupuolella. Että. Niin, ja samaan aikaan tietysti, jos on otettu Japanista lainaa ja ollut sellainen ajatus, että se on viimeisen 30 vuotta se jeni on heikentynyt, että niin se varmaan tekee nytkin, mutta kun se liikahtaa väärään suuntaan ja korko nousee ja sitten jos se on sijoitettu vielä jenkkipörssiä siellä vähän niin että se menee pelkkää Teslaa koko rahalla, niin kyllä. tulee margin calli ja nimenomaan, että se ilmainen ei ole enää sitä lainapääomaa jäljellä, millä se pitäisi maksaa, niin sehän menee sitten sepä juuri. Vakuudet myyntiin lainalta ja silloin tietysti, että jos ei se sittenkään riitä, niin sittenhän sitä on varmaan joutunut jostain kryptosalkusta jo sijoittajat pumppaan tavaraa pihalle, että saa velkansa maksettua. Kyllä, ja puhumattakaan siitä, että kuinka pitkälle se mahdollisesti se koko domino, koko se ketju jatkuu siellä, että kuka on lainannut ja keneltä ja kuka on se viimeinen siellä sitten, että jolleka tullaan huutelemaan, vaikka jos periaatteessa mitään niin kuin normaalitilanteessa mitään vaikutusta, niin kuinka pitkälle se tartuntavaikutus menee läpi koko tuon globaalin talouden. Niin. Mutta eikö sitten Japanissakin ollut isommat pankit kyykännyt joku 500 pinnaa? Joo, kyllä. Semmoisen raikkaan. Niin se kyllä, raikas puhallus. Ja kyllä tuossa, niin jos nyt katsotaan niin jenkki-indeksiäkin, niin kyllähän tuossa niin koko tämän vuoden ajan niin aikamoista
volatiliteettia on ollut noissakin jo ennen tätä, eihän tämä niin vahvalla pohjalla tämä ei ollut aikaisemminkaan, mutta nyt kun vielä tuo tehtiin tuohon, niin jos me nyt nähtiin pientä korjausta kryptoissa, niin en mä vielä ihan laittaisi kaikkia paukkuja markkinalle, vaan ehkä katsoisi hiukan, että miten tämä tilanne tässä niin sanotusti plays out. Kyllä. Mutta toisaalta eikö se yksi koulukunta huudaa aina, että jokainen dippi on mahdollisuus? Jokainen dippi on mahdollisuus, juuri, kyllä. Tässä kohtaa suosin ehkä niitä, joka sekoitetaan kermaviiliin. Niin. Joo, kyllä. Ja joskus kannattaa, vaikka sijoittaminen on meille kaikille on niin kuin hyvin rakas asia, mutta välillä kannattaa ehkä odottaa ja käydä sitten ostamaan se dippi sieltä kaupasta ja odottaa sitten sitä parempaa aikaa. Kyllä siinä aika monen tuossa kun Instagramia vähän selaili, niin aika monen salkusta oli tonnikaupalla sitä rahaa hävinnyt joltain kymmeniä tuhansia. Kyllä. Niin sehän on hyvä, että kun dippi on ohi ja ollaan menossa markkinassa ylöspäin, niin silloin yleensä on suurin osa porukasta on sitten huutelemassa, tein juuri dippiin ostoja juuri ihan sen pohjalle, että kaikki meni hyvin. Mutta sitten kun se osto ei osunutkaan sen dippiin ja sä oot ollut kiinni jo korkeammalla arvostuksella, niin sitten sen jälkeen huudellaan, että hodl, että ei tässä mitään, että timanttikädet pitää näistä kiinni, niin näitä on nyt ollut aika runsaasti tuolla pitkin somea. Siitä on aina helppo huudella siellä sekä etupeltoina että jälkikäteen. Kyllä. Jälkikäteen. Tässä voin itse kaikille kuulijoille tunnustaa, että niin kuin jonkun verran tuli tehtyä turskaa tuossa, mutta sain pelastettua suurimmat osat. Kun kuitenkin nyt itsellä niin kuin salkku on, ja totta kai jokaisen sijoitussuunnitelma on erilainen, mutta itse yrittää tässä syklissä nyt hiukan hyödyntää noita nousuja ja laskuja, niin se toki sitä aiheuttaa se, että pitää olla jonkun verran hereillä, että mitä tapahtuu. Jonkun verran nopeammat liikkeet. Joo, kyllä. Et onneksi toi meidän alusta on toimiva ja toimi tossakin liikkeessä, ei toimi kyllä niin kuin todella hyvin. Ainoa mikä sitten, se on niin kuin nimenomaan token-kohtainen asia, on se, että kun on pienempiä tokeneita tai tokeneita, joilla sit kauppaa ei käydä kovin aktiivisesti. XTC on yksi hyvä esimerkki tästä, että siinä sitten rupeaa ne osto- ja myyntilaat repeämään ja silloin sillä ei ole mitään väliä, että missä palvelussa sä olet asiakkaana, koska siellä ei yksinkertaisesti vaan ei niin kuin laidat kohtaa. Et se on ehkä semmoinen, mikä kaikille nyt, jotka treidaa ja jotka on ehkä aloittanut sen treidaamisen vasta tässä syklissä, niin ei kannata hermostua siitä, jos se kauppa ei mene läpi. Se johtuu siitä, että siellä on aika iso spreadi, jolloin se sun toimeksianto ei välttämättä saa vastakaikua sitten siellä markkinassa. Sitä varten rajahintaiset toimeksiannot ja slippake-toiminnot käyttöön. Niin. Sen verran täytyy todeta, että kyllä se onnistuu tuolla Dow Jones 30-kin silloin, kun koronauutiset tuli, niin olin kyllä, kun koronauutiset tuli, niin avasin sorttipositio, joka kävi runsaasti plussalla, mutta niin kun ei sitä saanut kiinni millään. Kyllä. Vaan niin kaupankäyntialusta, no toki oli kyllä ihan vempula kaupankäyntialusta silloin kännykässä, mutta oli kuitenkin. Niin se vaan ilmoitti, että hinta on muuttunut sen jälkeen, kun painoit nappia, että ei voida toteuttaa sitä, että koitan nyt toteuttaa se, että se pitäisi päivän loppuun mennä sulkea se positio. Niin, kyllä mä sitä loppujen lopuksi mä kävin vaihtamassa stopparia, niin siihen sitten lopulta osui, mutta oli sellainen, että ei mennyt ihan sillä hinnalla, kun mä olisin halunnut sieltä pois. Joo, kyllä. Ja siitä itsekin tuossa aikaisemmassa syklissä, niin toki en kryptoilla tehnyt tätä, mutta osakkeilla, niin yritin hyödyntää sitten näitä viputuotteita ja jossakin vaiheessa, kun markkina liikkui tarpeeksi, niin kyllä siinä pikkusen kärsivällisyyttä kysyttiin, kun lapsi huutaa takana, että pitäisi tehdä ruokaa ja mulla on positiosia auki, kyllä ne sitten kaikki on niinku selvinnyt ja niistä on selvinnyt kuivijaloja, mutta semmoisia pieniä hikikarpaloita on tuottanut ohimolle, että miten tässä käy. Mutta siihenkin malttia ja ehkä sitten niihin vivutettuihin positioihin tai muihin ihmeellisempiin, niin ehkä semmoista malttia niissä pääomissa sitten, ettei tapahdu isompaa vahinkoa, jos kaikki ei meikään niin kuin siinä perinteisessä Strömsössä. Kyllä. Se on hyvä tuommoinen mukava ja stressitön treidausympäristö. Niin. Kyllä, juuri näin. Mikään ei häiritä, voi kaikessa rauhassa katsella. Kyllä, just näin. Toisella liesituulettimen päällä näyttää, kun tekee jauhelihakastiketta. Kyllä, juuri näin. Tietää, mitä sieltä soosista sitten hetken päästä löytyy. Roiskesua ja tietokoneen päällä, ettei makaronit sun muut lennä siihen.
Kyllä. Sanoit, että jotain uudistuksia valikoima lisääntymässä. Joo, kyllä. Eli nyt tosiaan jo silloin ennen kesälomia, silloin kesäkuussa jo sitten asiakkaille mainittiinkin, että meillä on nyt tässä niin kuin lähiviikkoina, lähitulevaisuudessa on tulossa lisää uutta tuohon alustalle nyt ollaan sitten tuossa heinäkuun aikana, niin ollaan valmisteltu, rakennettu sitten alustalle aika paljonkin tulee siis lisää tokeneita tarkoitus on, että päästään nyt sitten kaiken kaikkiaan siinä kappaleen määrässä tokenin osalta niin päästä sinne yli 100, eli ruvetaan olla ihan tässä niin kuin eurooppalaisessa viitekehyksessä ja ruvetaan olla ihan silleen niin kuin merkittävässä asemassa valikoiman osalta. Myöskin tarkoituksena olisi nyt sitten availla Sol stakingia, eli Ethereum stakingia siellä onkin ollut jo auki jo muistaakseni huhtikuusta lähtien, mutta nyt ollaan tuomassa sitten asiakkaiden pyynnöstä, niin kuin palvelua täytyykin kehittää asiakkaiden pyyntöjen mukaisesti, niin ollaan myöskin sitten Sol stakingia ollaan tuomassa. Ja myöskin alustan toiminnalliset ulkonäkö tulee jonkun verran muuttumaan, eli pyritään tarjoamaan niin kuin ominaisuuksiltaan ja niin kuin ulkonäöltään niin kuin pörsseihin vertautuvaa alustaa, jotta sieltä löytyisi sitä informaatiota ja työkaluja siihen, että tokihan sitä nyt on jo löytynyt, että sä pystyt sitä niin kuin teknistä analyysiä tekemään niihin graafeihin, mutta pyritään vielä tekemään niin sanotusti Vol 2, eli pystyt, niin kuin, se ei enää eroaisi käyttöliittymältään hirveästi noista isoista pörsseistä, eikä myöskään käytännössä valikoimaltaan, että toki niin kuin valikoimaa siihen, että päästään täysin samoihin, mitä sitten pörsseissä tai DEXissä löytyy, niin siinä on vielä pitkä matka, mutta jo sitten, että on se 100 erilaista tokenia ylikin, niin siinä ruvetaan olemaan sitten niin kuin top 200, top 300 luokassa, niin sieltä löytyy jo niin kuin ihan valideja vaihtoehtoja sitten niille jotka on niin kuin alalla jo pidempäänkin olleet sijoittajia. Kyllä. Meinaatteko jättää sellaisen niksnaks-katkaisijan sinne, että saa tämän vanhan yksinkertaisen näkymän aloitteleville? Mä luulen, että niin siinä ei jätetä vanhaa näkymää enää olemaan, mutta totta kai niin kuin tarkoitus on, että se toimii, niin kuin alusta on edelleenkin niin kuin käyttöliittymältään niin kuin helppo käyttää, mutta siihen tuodaan vaan niin kuin lisää ominaisuuksia, mutta edelleen se ostaminen ja myyminen on niin kuin jätetty ja tehty helpoksi. Joo. Ja mitäs muuta sitten, mulla oli tässä mielen päällä nyt, oli vielä yksi asia, niin se, että nyt kun niitä uusia tokeneita kun sinne tuodaan ja kun se lista totta kai, kun jos puhutaan 100 tai plus 100 eri vaihtoehdosta, niin se, että olisi helpompi hahmottaa sitä, että mitkä on vaikka viimeisimmäksi sinne listattuja, tai sitten jotain se, että sorttausfilteröintityökaluja. juuri näin, eli sitä ollaan myöskin tuomassa, koska se rupeaa itsekin näin niin kuin, vaikka niin kuin varainhoitajana tekee töitä, niin se, että kun ruvetaan puhumaan niin kuin useista kymmenistä sadoista tokeneista, niin minäkin olen vain ihminen enkä kone, vaikka joskus toivoisin, että se niin aivot olisi kuin tietokone, niin sitä varten sitä niin kuin helpotetaan sitä hahmottamista, mitä eri kategorian tokeneita sitä löytyy ja missä vaiheessa ne on alustalle tullut, että asiakas pystyy sitten, jos haluaa sijoittaa vaan gaming-tokeneihin tai AI-tokeneihin, niin sitten sieltä löytyy sitten helposti sorttamalla ne tokenit, mitä sitten siihen kategoriaan kuuluu. Kyllä. Sehän kuulostaa hyvältä kehitystyöltä ja milloinkas nämä nyt sitten pitäisi nähdä päivänvaloa? Sanotaan, että ihan tässä niin kun se token-listaukset tulee nyt ihan tässä, siis sanotaan, että tällä viikolla, ensi viikolla, eli ihan ollaan niin kuin näillä näppäimillä, että tekniseltä puolta kaikki on valmista että käytännössä vaan laitetaan tuotantoon ja sitten tätä filtteröintityökalua, niin en lähde nyt tässä lupaamaan tiettyä päivämäärää, mutta ihan tässä lähiaikoina pitäisi senkin sieltä sitten tulla. Ja totta kai sitten näistä tulee kaikille asiakkaille, niin tulee myöskin sitten sähköpostiin ja uutiskirjassa myöskin sitten näistä avataan enemmän, että mitä on tuotu ja viestitään siitä totta kai kaikille, että ei mene ohi, että jos on tehnyt pitkään salkkuun muutamia juttuja ja sitten ei huomaakaan tilanneensa jotakin uutiskirjettä tai muuta, niin sen takia kaikille asiakkaille totta kai ilmoitus joka tapauksessa tehdään. Kyllä, hyvä. Siinä oli päivitystä kerrakseen sitten sekä alustalla että markkinassa. Ja jos jotakin kysyttävää jollakin ilmenee, niin tänne saa laittaa kysymyksiä ja jos en pääse puhelimeen vastaavaan, niin sitten sähköpostilla että sieltä palvelusta löytyy yhteystiedot, niin ihan mielelläni sitten
palaan mailillä tai sitten soittaen riippuen asian kiireellisyydestä, tärkeydestä tai pituudesta. Hyvä, hyvä. Painakaa myöskin kanavat seurantaa ja kaikki pillit ja viheltimet päälle, niin saatte ilmoituksia, kun tulee seuraavia podcasteja. Tämä oli podcast numero 9, jossa olen väärin sormilla laskenut, sen verran niitä vielä riittää. Ja tänään on 8.8. Kyllä. Niin. Tämä oli niillä tiedoilla, mitä tällä hetkellä oli saatavissa. Ja seuraava podcasti sitten uusilla tiedoilla. Kiitos Tuomas ja kiitos kaikille katsojille. Kiitos. Moro.